Sihosen kanssa Leijona valmentajuudesta ja siitä, että enäähän homma ei ole niin, että Jääkiekkoliiton puheenjohtaja Kalervo Kummola voi istua ruokapöytään ensimmäisenä alkaa ilmoittamaan, että otetaan tämä tai toi valmentaja, otetaan nyt sitten Leijonien seuraavaksi pääkäskyttäjäksi, vaan nythän tässä on marssijärjestys ikään kuin muuttunut sikäli, että SM-liigaseuroilla on varaa maksaa enemmän kuin Jääkiekkoliitolla ja KHL on varaa maksaa noin 5 kertaa enemmän kuin taas sitten SM-liigassa. Eli nythän on tilanne ihan selvästi se, että Kummola ei saa naarattua näköjään ketään Leijonien peräsimeen, mikä on ihan täysin uusi tilanne sikäli, koska siihen on aina kuitenkin laitettu Suomen paras valmentaja tähän saakka, niin miten sä näet tämän tilanteen, jos lähdetään niin oikeastaan tämän pohjustuksen kautta liikenteeseen? Kyllä se tilanne on radikaalisti muuttunut, että kyllä mä näen tähän, niin kuin, tähän inflaatioon, jonka se pesti on näyttäisi nyt kärsineen, niin mä näen siihen 3 syytä. Yksi on tämmöinen yleinen syy, että toki koutsi, joka sen paikan ottaa, niin joutuu aikamoiseen grilliin. Niin. Mutta siihen tietysti kaikki valmentajat toivottavasti ovat kaikilla tottuneet, että näin se on. Yksi puoli asia on sitten tämä, tietysti tämä mainitsemasi raha. Valmentajat tietävät, että ura saattaa olla lyhyt ja eläkekassaan pitää saada kartoitettua ja rahaa kerättyä mahdollisimman äkkiä mahdollisimman paljon. Se on niin kuin karu fakta. Sitten mä näen myös kolmannen puolen tässä asiassa. Maailman mestaruus on tekijä. Se on tuossa niin lähellä, että periaatteessa sillä seuraavalle päävalmentajalle Jukka Jalosen jälkeen ei ole jaossa oikeastaan mitään hyvää. Suomalainen pelaajamateriaali heikkenee, ei ole voittoja luvassa, niin kukapa sinne nyt lähtisi sitten siihen ensin mainitsemaan julkiseen grilliin sen takia, että sitä menestystä välttämättä ei ole luvassa. Nyt kuitenkin Aamulehti ja Satakunnan Kansa uutisoivat, että Erkka Westerlund olisi jälleen palaamassa Mupetsoon tavallaan pari, että sieltä löytyisi vanha konkari tavallaan niin kuin hattuhyllyltä vedettäisiin mukaan Torinon hopeamitalin päävalmentaja ja näin poispäin, niin onko tässä skenaariossa mitään järkeä, että A, Mupetso on kerran kovaäänisesti jättänyt päävalmentaja, otetaan takaisin, B, viime keväänä Jääkiekon hyvästellyt Westerlund tulee vielä kerran valmentamaan Leijonia, niin mikä tässä asetelmassa on, onko tässä mitään järkeä? No se on vähän miltä kulmalta tätä asiaa katsoo. Jos mä otan nyt huomioon nämä seikat, mitä mainitsit tuossa ja viittasit vähän tavallaan tähän niin kuin Westerlundin henkilöhistoriaan, se, että hän ottaa pestejä, lopettaa ja ilmoittaa, että tämä oli tässä, en enää ikinä palaa tähän. Ja hän tavallaan hämmentää suostumalla ja lähtemällä pois. Mutta mä haluan nyt erottaa tämän kokonaan pois tästä omasta katsontakannastani. Mä katson vain sitä, miten mä oletan, että mitä peliä Westerlund tulee valmentamaan. Niin mä olen ehkä yllättäen tyytyväinen siihen, että koska mä olin varautunut tähän, että tulee tämmöinen olympiavuosi. Mun ykkösehdokas olympiavuoden coachiksi oli Hannu Aravirta, kakkonen juuri Erkka Westerlund. Ja mä uskon, että Erkka Westerlund jatkaa tällä meidän pelilinjalla ja niin muodon olen tyytyväinen tältä osin. Niin, mutta taas viime kaudellahan Westerlundin peli suli Jokereissa, että se ei kuitenkaan kantanut koko kauden mittaan. Hän lähti syksyllä kautta erittäin niin kuin hurmoksellisen kiekonhallinta jääkiekon kautta, ja sitten se kuitenkin oli aika pitkälti pystysuunnan pujuhtamista loppukaudesta. Ja niin kuin sä ainakin väitit, niin miksi nyt sitten yhtäkkiä hän olisi hyvä valita Leijonia? Joo, no mä uskon, että viisas ihminen oppii virheistään, ja sanoisinko näin, että kolmas kerta toden sanoo. Tämä sulaminen tapahtui Torinossa, ja tämä sulaminen tapahtui nyt, niin kuin tuossa hyvin sanoit, viime kaudella Jokereissa. Ja sen jälkeen Erkka Westerlund julkisesti vähän tilittäytyy tästä asiasta, että se oli virhe, kun hän ei luottanut siihen alkuperäiseen pelisuunnitelmaansa tai kausisuunnitelmaansa. Mä uskon, että Westerlund saa nyt kolmannen mahdollisuutensa, ja nyt hän vihdoin toteuttaa sen, että hän päättää, miten mennään ja pitää siitä kiinni. Tämä on toki vain arvailua, mutta että näillä sanoilla, niin pidän edelleen hyvänä asiana, että Westerlund otettiin tähän. Tai otetaan, tämä on tietysti vielä spekulaatio, että eihän sitä ole vielä julkaistu. Totta kai, mutta siis eihän, nyt kun ihan selvästi tiedetään jo se, että sinne ei ole kuitenkaan hinkua suomalaisilla päävalmentajilla, ainakaan eturivin coachilla, niin itse asiassa tämä Westerlund alkaa kuulostamaan aika realistiselta vaihtoehdolta, mutta ei. Onko tässä, mun mielestä se on lähtökohtaisesti, koko asetelmassa on vikaa, jos me täällä joudutaan tuomaan jotain romanttisia piirteitä mukaan, että ikään kuin Westerlund saisi vielä joutsen laulunsa, että hei, viimeksi ei mennyt hyvin, että kokeile vielä kerran, Erkka, että sitten eläkkeelle sen jälkeen ja näin poispäin. Niin, eikö tämä on kuitenkin Lauri Marjamäkeen kumppaneita, nuoria päävalmentajia, nousevia nimiä suomalaisessa jääkiekossa, niin eikö tämä ole vähän erikoista, että me lähdetään vielä kerran kokeilemaan ja tavallaan niin kuin ripittäytymään jääkiekon alttarille, että jos se nyt onnistuisi. Joo, mä sanon, näissä oloissa Westerlund on hyvä valinta, mutta kuka nämä olosuhteet on luonut? Kalervo Kummola. Se on tässä ongelmallista. Ja
jos mä mietin sitä, että jos totta kai suomalaisiin verotietoihin on luottaminen, niin käytännössähän Jukka Jalonen valmensi erittäin häpeällisen alhaisella hinnalla Leijon. Ja nythän on saanut jonkunlaisen korotuksen, mutta jos mä vertaan siihen, mitä jalkapallomaajoukkueen päävalmentajat on tienannut tässä lähivuosina, niin jääkiekko kuitenkin ykköslaji niin Suomessa, niin Kummola on itse sitonut itsensä karhurautoihin. Sehän pitäisi olla se Leijonin päävalmentajan palkka sitä luokkaa, että KHL se periaatteessa ei saa sitä. Niin. Ja tämän takia nyt sitten osittain tämän rahakysymyksen ja Kummolan ahneuden ja sen takia, että Kummola ei halua kunnioittaa valmentajan työtä, maksaa riittävän hyvin edes Leijonin päävalmentajalle, niin sen takia ollaan nyt tässä tilanteessa, että hänellä jäi niin kuin tavallaan sitten se Musta-Pekka käteen ja valittavia ei kovin monta ollut. Niin, sellainen hauska tavallaan sanontahan kuuluu esimerkiksi Petri Matikaisen tiimoilta, että IFK maksoi hänelle palkkaa ja Kummola maksoi kilometrikorvaukset. Että, niin, mutta siis tätähän se realismi oli kuitenkin, kyllä, että niin siinä pääsi käymään. Ja eikä ole ihme, että sieltä luikkii vuosi toisensa jälkeen Risto Duffa, Petri Matikainen, Pasi Nurminen, Timo Lehkonen pois sieltä laivasta, koska eihän kukaan jaksa valmentaa sillä, että sä ajat autolla, niin sä saat siitä sen korvauksen. Koska kulukorvauksen. Niin, niin, se on sama mitä Mestiksessä tehdään. Miten siellä niin kuin tavataan maksaa heittomerkeissä palkkaa pelaajille, eli tehdään kululappuja ja niitä sitten tilitetään niiden, verottomana niiden tavallaan tilille, niin tämähän on ihan täysin perversi asetelma, jonka Kummola on rakentanut nyt tähän. Ja nythän vielä kehtaa ihmetellä, että minkä takia ei ole ihmisiä Amertalon edessä jonossa, että missä on mun coachit. Ja sitten joutuu tavallaan, ja mä käytän tietoisesti sanaa joutuu, koska kyllä tässä silti joudutaan nyt valitsemaan Westerlundin. Kyllä, se on totta. Mutta hei, tosissaan nyt ollaan käyty tätä Leijonien päävalmentajakeissiä läpi, ja kuten Aamulehti ja Satakunnan Kansa uutisoivat, niin Westerlund on nyt sitten seuraavan vuoden ajan, ainakin näiden tietojen mukaan, Leijonien päävalmentaja, ja sen jälkeen lienee Kari Jalosen ja kumppaneiden aika, mutta sitähän ei koskaan tiedä, mihin Kummolan kolikko tippuu maahan, että se voi olla sitten kruuna tai kaava siinä vaiheessa, mutta tosissaan Westerlundilla näin muodoin mennään, ja tältä pohjalta jatketaan. Kiitoksia seurasta.